Näytetään. No nytkin sen pentu näytetään. No, ei sinne meni. Toinen vielä. No, hyvä. Hyvä kulti. Hyvä. Sano moi. Sano moi. Moi. Sulla on niin kova vauhti, että et sä lyö ei ollenkaan. Niin, täältä suukku auki. Noin. Ja vielä toinen puolikas. Hop. Ei lähetä mihinkään. Hop, toinen vielä toinen. Te olette nyt niin kiireisiä kaikki, että te ehtis ollenkaan tekee mun kanssa opetusvideoita. Sinne meni. Hyvä. Kiitos. Heippa. Täältä. Suukki auki. Noin. Ja vielä se. Hyvä. Toinen vielä. Suukki auki. Noin. Hyvä. Hienosti meni. Hienosti meni, Damaskus. Niin. Hienosti meni. Hyvä. Huiskutellaanko hetki? Niin. Ei kiinnosta huiskuttelu nyt. Minä haluan lähteä. Heippa. Heippa. Mihin suuntaan saisit menossa? Tulee kattoo, että mitä sä teet. Kaveri tulee kattoo. Suukki auki, hyvä. Toinen. Hop. Hop. Ei keskitytä kaveriin, vaan tähän hommaan. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Hieno homma. Hieno homma. Vitsit, kun kiinnostas sut. Niin. Suti muuten kiinnostais. Niin. Hei, kulta. Sä oot linssiluuden häirikkö. Heippa. Näin. Näin. Suukki auki, pilleri sisään. Hyvä homma. Toinen puolikas vielä. Te ootte jo niin reippaita, että pitäis siirtyä kokonaisiin pillereihin teidän kanssa. Niin. Ootte jo niin reippaita. Niin, hyvä. Kiitos, kultu. Kiitos, kultu. Eikö huvita? Kyllä vähän huvittaa. Niin. Kyllä vähän huvittaa. Joo. Joo. Niin. Rupeeko vähän olemaan väsy? Rupeeko vähän olemaan väsy? Rupeeko? Niin. Rupee olemaan väsy. Heippa. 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 Mihin meet? Me tuuks vielä sutilla leikki. Tuukko. Niin. Tästä sulle eka puolikas. Noin. Ja toka puolikas. Suukki auki, noin. Hyvä, Diana. Hyvä. Tosi hyvä. Niin. Hyvä. Hienosti meni. Hienosti meni. Lyllerö, pyllerö. Niin, meni hienosti. Heippa. Heippa, moro. No niin, otetaan pilleri, Diamond. Otetaan pilleri, suukku auki. Noin. Hyvä. Ja
Toinen. Hyvä. Hieno homma. Hyvä. Hieno homma. Mihin lähet? Mihin lähet? Lähetkö mihinkään? Mä käännän sua vähän, niin näyt paremmin. Hyvä. Hyvä.